niin, kaikki pikkuoravat, oletteko valmiit laulamaan? Kyllä, alkamaan pois vain. Valmiina Nestori? Valmiina Simeoni? Valmiina Elmeri? Elmeri! Meni aika hyvin, pojat. Nestori oli vallan erinomainen. Ja kyllä tässä Simeonikin pärjäsi oikeastaan aika hyvin. Mutta Elmeri oli tukan takaa kireä. Varmastakin. Elmeri! Loistavaa pikkuoravat, nyt tämä meni oikein hyvin. Älkää nyt liikaa